No niin, terve, terve, meillä se nimi on Jontti Loksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena on, että blogi kaksoispiste helmikuun maratoni 11/28. Joo, mä olen ihmetellyt, kun muistaakseni mä otin kyllä Hilsesaippoon mukaan, mutta mä en enää löydä, missä se mun hirsesoppo on, niin sitä ei voi enää missä käyttää, kun sitä ei oo enää missä. Tai sit mä olen niin sokea. Ei näy. Et joo. Tää älykello on jo ok ollu. Tää älykello, tää uusi älykello. Minä meinaan huomenna lähteä kämpille. Kämpille meinaan lähteä. Koska en mä täällä. Kyllä mä varmaan viihtyisin, mutta nyt ei viihdy, koska tätin lapsilla, kahdella lapsella on koronavirustartunta, niin se mua sitten tylsistyi täällä olemiseen. En tiedä, ole jo viikonlopuus, kaipaako tulla, jos mä en ole kerran tilannut, mutta ruokaa sais myös kaupasta ja kukukulmasta ja niin poispäin. Joo. Minä voisin tehdä sellaisen päätöksen, että minä olen yrittämättä olla vastaamatta niihin Joonaksen on mäyriä, niin näitä käyttäjiä, joilla lukee englanniksi. Niin yritän olla niille vastaamatta, koska ne on kiusaajia. Ja sitten ne väittää mulle, että mä en ole kiusaaja. Vaikka hänen nimensä lukee just niitä mäyristä ja kokokulmajutuista ja voi voi, no. Sen siitä saa kun kiusaa meikäläistä. Vaikka minä en ole mitään pahaa tehnyt niille. En taju yksikin jonne näin, mutta hän ei osaa mukaan englantia. Siinä on kyllä huono väite kyllä. Ei mene läpi. Jos sä nimessä olet tai käyttäjän nimessä olet kirjoittanut englantiksi, niin kyllä sä osaat. Et. Joo. Mä laitan Sack Kolmosen Let's Playtä tonne pelikanavalle, joka tulee tällä kertaa no kommentarina, koska en mä oikein jaksanut
puhua siinä mitä niin päätin. Sitten ne on kommentoinut, mulla on oikeus tehdä. Että joo. Joo, mä en edes tiedä, missä mun hilseessä on menee tällä hetkellä. No, näin. Kai mun täytyy sitten ottaa sen muistilappu pois, kun sitä hilseessä ei oo enää. Et. Huomenna olisi kyllä saunapäivä, mutta mä aina huomenna jo lähtee. Ja varmaan jos ei siinä aamupäivällä tai iltapäivällä. Joo. Pitäis varmaan vielä kuvata joku koiravideo. En mä muuten voi. Jos ne on metässä, niin en mä sit voi. Kuvailla. No. Juu. Mutta hei, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavani nimeltään Jonttu Loks, ei mitään muuta.